tilaisuuksia on perjantaina aamupakkaus päiväkeskus Keitaalla ja sunnuntaina 23.8. kello 17 Jumalanpalvelus. Antti Hietamäki ja Matti Viitala. Joona Suomala on siinä, ei ole niin. Siinä onkin muista. Ja sitten on maanantaina 24.8. kello 17 ja 19 niin varhaisnuorten varkki-ilta. Silloin tulevia. Täällä oli yhdellä todistus. Haluaisiko nyt ottaa sen tässä? Niin. Niin, Jumalan rauha. Rauha. Aina tuntuu niin mukavalta laittaa suustaan tulemaan ja sydämestään on sanat, että Jumalan rauha, se on niin tärkeä asia meille, jotka on saatu kohdata Jeesus. Ja me tiedetään siinä, että miten tärkeä ja korvaamaton Jeesus meidän elämässä on. Ja saataisiin tämä evankeliumi vietyä ihmisille ja ymmärtää, että joka ainoa ihminen ymmärtäisi, miten tärkeästä asiasta puhutaan kuin iankaikkista elämästä. Mutta tänä iltana me saatiin sun rukoilla ennen tilaisuutta jonkun aikaa ja valtava hetki, jos saatiin olla Jumalan läsnäolossa siinä. Miikan kanssa näin juteltiin tuossa, niin meille tuli siinä, että mitä te tänä päivänä Jeesus pelastaa ja Jeesus parantaa vielä. Mä niin kuin omasta kokemuksestani puhun sen, että minun tieni on käynyt monta kertaa alttarille. Me on mennyt hakemaan Jumalalta apua ihan fyysisen sairauteen. Ja monta kertaa on voideltu öljyllä ja rukoiltu. Ja minä olen noussut siitä pois ja minä olen tunnustellut itseäni seuraavana päivänäkin. Minulle on ne nitrat maistunut samalla ajalla. Aina samati. Mulla oli tosiaan, aloitin vähän liian huonosti tämän puheeni, mutta kun sepelvaltimotauti. Se on tämmöisen vanhemman miehen ja varmaan nuoremmankin siinä. Ja yleinen vaiva. 2 vuotta sitten vietiin Seinäjoelle, putosin vessalattialle tajuttomaksi ja siitä lähdettiin viemään. Ja sieltä mentiin sitten suonen sisään tuonne ja sieltähän löytyi. 90% oli yksi suoni tukossa, se avattiin, mutta sinne jäi sitten vielä 30%, mitä ei voinut vielä avata. Ja se jäi mytimään, mun elämä oli hyvää. Semmoista, että mä sain hengittää ja kävin lenkillä. Menin aika lujastikin siinä. Mutta vuosi sitten mulle rupesi tulemaan aivan ihmeelliset oireet. Että se niinku palautui tavallaan siitä. Mä ajattelin, no niin, nyt siellä ollaan sitten, onko se tukossa, onko tämä sitten kasvanut taas, mikä sinne jäi uusiksi. Ja koitin lenkkeillä, siitä ei tullut mitään. Kotityöt, lumityöt talvella, siitä ei tullut enää mitään. Ja rukous maistui. Mä sanon aivan varmasti tämän asian näin, että meidän ihmisen elämässä on, vaikka ollaan miten uskovia ihmisiä, niin monesti Jumala rukoiluttaa. Tulisiko meidän rukoiltua aina miten paljon, jos meillä on kaikki valtavan hyvin, että meillä ei ole mitään taakkaa omasta itsestämme läheisestä. Ja minä itse koin siinä, mutta jälkeenpäin ajattelin siinä, mä luen teille Raamatun kohan täällä. Olinko minä varma, mitä minä tulin hakemaan Jumalalta? Olinko minä oikeassa mielen tilassa? Mulle tämä on tullut rakkaaksi ihan nyt 2 viikon aikana tämmöinen evankeliumi Johanneksen mukaan luku 20 ja otetaan jakeet täältä 25 ja tämä on 29. Ja niin muut opetuslapset sanoivat hänelle, me näimme Herran, mutta hän sanoi heille, ellen minä näe hänen käsissään nauleen jälkiä ja pistä sormeani nauleen sijaan ja pistä kättäni hänen kylkeensä, en minä usko. Ja 8 päivän perästä hänen opetuslapsensa taas olivat huoneessa
ja Tuomas oli heidän kanssansa, niin Jeesus tuli oven puolessa lukittuna ja seisoi heidän keskellänsä ja sanoi, rauha teille. Sitten hän sanoi Tuomaalle, ojenna sormesi tänne ja katso minun käsiäni. Ojenna kätesi ja pistä minun kylkeeni, äläkä ole epäuskoinen, vaan usko vain. Ja Tuomas vastasi ja sanoi hänelle, minun Herrani ja minun Jumalani. Ja Jeesus sanoi hänelle, sen tähden, että sinä näit minut, sinä uskot, autuaat ovat ne, jotka eivät näe ja kuitenkin uskovat. Tämä Raamatun kohta monesti minua on puhuttanut aivan valtavasti tämä asia, että ollaanko me niin sokeita, että meidän täytyy nähdä Kristuksen haavat, Jeesuksen käsihaavat. Ja mä menen tähän todistukseen, niin mitä mulla oli. Mä palaan tänne nyt sitten. Viime talvena mentiin aika tiukalle ja mulle tuli kontrolli aika siitä sydänoperaatiosta. Siitä mitä verkko laitettiin tänne. Ja mä keskustelin sydänlääkärin kanssa siitä. Ainoa oikea asia on, että heti pitkävaikutteet nitrot iltaa aamua ja suihkeet taskuun. Ja uusi aika vetämään tutkimukseen, että nyt tämä ei ole kunnossa. Tuli kevät-talvi. Seinäjoelle tuli aikaisin ja mä menin, se oli yksipäiväinen koe, ensin laitettiin radioaktiivinen aine tänne suoneen. Mä olin polkupyörän ja sitten piti puoli tuntia maata ja 2,5 tuntinen koe siinä. Ja mä ajattelin, no pitkä koe oli siinä ja yhtään ei saanut liikkua. Mutta kuinka ollakaan, mä tulin kotiin sieltä, niin puhelin soi ja keskussairaalasta soitin, että huomenna tulet uudestaan, tämä tehdään sama koe Levossa, lääkärin käskemään. Ja mä menin taas sinne. No, tutkimus tehtiin ja siinä mennään joku aika eteenpäin. Tuli paperit siellä, että minun sydänlihas ei toimi. Merkkinä siitä, että muuttuu Suomessa. Ja se oli niinku oikein kuvattu ja todistettavasti siellä. No siitä alkoi sitten meikäläinen rumpa sitten. Nyt on kesäaika, ettei mitään saanut paljon tehtyä. Ja jotenkin mulla semmoinen ajatus oli siinä, että tämä paikka nyt, tämä alttari, kun minä kävin rukoiluttamassa. Mentiin Jumalan luokse ja minä sanoin, että rukoiluttamassa. Me ei rukoa palveluiden luokse ja pastoreiden luokse, että rukoillaan tämän asian puolesta. Mutta niin tässä hetkessä mä sanoin, että tämä alttari on mulle tänä päivänä valtavan kiitoksen paikka. Valtavan kiitoksen paikka, että se Jumala kehottaa meitä ottamaan sen rukouselämän kestävässä rukouksessa, että ei meidän ensimmäiseen hetkeen, jos me rukoillaan tässä, että ei tapahtunut mitään, no niin, ei se minua Jumala kosketa. Että epäilevät tuomaukset, mä en oikein itselleni puhun tämän asian vieläkin, että usko siihen Jumalan sanaan. Luota siihen, että mikä on Jumalan aikataulu meidän kaikkien jokaisen elämässä. Mä vähän menen pomppimaan tätä hommaa, mutta mä haluan palata vielä tähän kesänä siinä, että tämä menee niin juontaa tämän mun todistuksen toivottavasti nyt loppuun, niin kuin se kuuluu mennä, mutta nyt oli mansikka-aika ja takapialla siivuttiin täällä lauantaina mansikoita ja tuli radiosta ohjelmaa. Pastori Saarna siellä. Saarnan nimi oli Omituiset höpötteet. Mä pestin korviani siinä, että ei hepe, mikä tämä homma nimi on. Ja laitan tietysti sen henkisen siivilän tuohon ottamaan pois kaikkea, mitä paljon tämä on. Mutta kumminkin tämä mies, pastori, johtava pastori, se on, että suuri seurakunta otti, se on, että hän ujuttautui tänne omituisten höpöttäjien like. Ja hän kuunteli, miksi meidän suu käy ja mitä tulee. Sanamuoto oli siellä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Nämä huulet tuotti ja nämä huulet tähän sai selvää ja ainoa, että elettiin kiitoksen mielialassa Jeesuksen edessä. Mä nyt otan tämän tästä, mä palaan taas uudestaan sairaalaan. Ajatelkaa, mulle tuli sitten aika tässä, että no nyt mä varjoin tutkimukseen sitten uudestaan, siellä oli puhalluskokeet. Puolettiin 3 kertaa, tietokone näytti hyvät lähöt, hyvät lopetus, mutta keskellä heittää, merkkinäyttö on tulossa. Se oli maanantai-päivä 2 viikkoa sitten.
torstaina aikaisemmin muuttui palolaitoksessa. Ja torstai-aamuna 8 vaimo vei, tai oli aika sinne, mutta keskiviikkoiltana meillä oli itsellä, me tiedetään joka ennen kuin viedään ihminen liikenne, niin kuin mä sanoin, että rukoiluttaa. Meillä oli kotona, mentiin nukkumaan ja rukoiltiin sängyssä ja rukoiltiin siinä, niin vaimolla alkoi nukkumaan sitten jo. Mä itellä mulla oli semmoinen tunne, että mä en osaa sitä selittää eikä sanoa lukea koskaan, että mä olin luovuttamassa. Mä olin luovuttamassa siinä ja mä joudun kaivaa ne pienetkin sinapin siemenet, mitä mulla oli yksi jäljellä, millä mä rukoilin ja menin Jeesuksen eteen sinne, että jos minulla on jotakin omalla tunnollani sisimmässäni, että saanko minä ne anteeksi. Minä haluan periä joskus taivaalteen valtakunnan. Totta kai rukoilin myöskin sitä, että heillä varjelle meni. Ja varjelle meni. Tuli aamu. Niin, me palaan vielä siihen. Ja kun mä tämän rukouksen sain rukoiltua, niin tiedättekö mun rinnassani rupesi käymään täällä syömäosastolla tää semmonen, miten mä sanon, kun mä liikekinnäksi, liikkuminen, möyriminen, mikä tämä on, mutta se ei ottanut kipeä. En mä ymmärtänyt, että Jumala kosketti. Nyt mennään ne aamuun. Lähettiin ja mennään, vaimo lähti mukaan, oli lomalla ja minä olen saanut autolla ajaa takaisin, jos voin selvitä sen reissun taas. Kumminkin lapuan tuolla, vaimo kysyy yhtäkkiä multa, että onko meidän välit kaikki selvä? Että siellä oli valmistautunut aivan sama. Ja siinä tehtiin selvää, että ei meillä keskenämme mitään ole. Mennään keskussairaalaan aamun 8 aikaa. Sairaalavaatteet päälle, tippa käteen. Ja ootan vuoroani siinä, niin tuo kipupotilaita, mitkä tehdään varjovälinkuvat ensiksi. Oli kello 10, lääkäri tulee sanomaan, että hän menee syömään. Ok, totta kai vielä tarvitsee ruokaa. Mutta ajatelkaa, minkälainen aika Jumala jätti aamusta 2,5 tuntia, 11:30 pääsi sisään, jätiin leikkausalla. Niin ajatelkaa, rukoiluttiko Jumala mua vielä, että uskotko sinä ja otatko mitä sun pitää tehdä? Uskotko sinä mennä? Mutta kumminkin tuli se aika, että hoitajat tuli, mut vietiin leikkauksen pöydälle ja siinä pannaan kaikki suojat päälle, rannat paljaaksi tuonne. Ja sanoisin näin, että yritettiin puuttua, mutta se ei puutu. Ja tämä valtimo, mikä avataan, tästä sinne painetaan semmoinen suntti, mikä estää veren tulon, mutta pääsee kumminkin semmoinen vaijeri, mikä lykätään tänne suoneen menemään. Niin siinä vaiheessa, kun se lykättiin, sinne se otti niin, että kirkkaita palloja meni silmissä. Mutta mun tuli, mä ajattelin, että mun Jumalan joatusta se ajatuskin oli siinä, että Jeesus, miten kipeään sinun otti, kun sinusta lyötiin käsistä ne isot naulat läpi. Sinut nostettiin riippumaan ristiin. Et minä olen tässä, minä olen nyt ottamassa sitä, että me voisi niinku ymmärtää, että mulla on pieni haava tehty tuohon valtimoon ja se otti näin kipeä. Mutta Herra on ihmeellinen siinäkin asiassa. Mennään asiassa eteenpäin. Lähdettiin laittamaan tästä sitä vaijeria lykättiin menemään. Ja mä sanoin, että kun se täällä, joku sanoi, että se jotain kipeää, mutta se mulla otti. Mutta mä palaan niihin omituisiin höpöttäjiin. Ajatelkaa ihmiset sitä, että kun mä makaan siinä näin ja mä tunsin, että se vaijeri lähti menemään tuolta. Niin, mä olin täysin peitossa siellä, lääkärit tuolla paljon koulunhoitajaa täällä. Niin mun suusta lähti tulemaan, kiitos Jeesus. Ja kun mä sanon ne sanat mun aina kukaan, niin se kipu loppui. Taas mentiin pätkä, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Mä oon aivan varmainen henkilö, mutta kuulin tämän asian. Tiedän mikä, mutta uskovainen mies makkaa penkillä, kiittää Jeesusta, kuten se teidän ovella. Mutta mulla ei ollut mitään muuta toivoa. Mä halusin olla se omituinen höpöttäjä Jeesuksen likellä. Tämä oli joatusta. Ja ajatelkaa, sinne mennään suonet, tutkitaan varjoinnikuvat, siinä kaikki näkyy tuolla. Ja viimein tulee aika sitten, niin lääkäri vettää tämän rassin pois, että
häistä vetää verroja alas, että mulla ei ole mitään tekemistä täällä. Mulla ei ole mitään tekemistä täällä. On tapahtunut ihme. Mä että niin, minun osalle on tapahtunut ihme. Ja siinä hetkellä Lähde sanoi, että puottakaa kuvaruutu alas. Katso, mitkä suonit sulla on. Se Pietari, mikä siellä on levike, tämä on se, mikä on täysin puhas. Tässä on kaikki vanhat on lähtenyt. Tässä on jääkkä joskus. Ja tämä todistus saa olla meille ihmisille sinne, me epäillään. Minäkin olen kertonut tästä asiasta. Mä olen yrittänyt tuoda Jumalan suurta tekoa esiin. Ei, kyllä sitä mut pienennettiin vielä pienemmäksi. Me ihmiset ei ymmärretä sitä asiaa, että miten suuri, valtava voima Jumalalla on. Ja mikä on rukous? Jatketaan rukoilemista. Mutta tänä kertana meillä on etuoikeus oikein mennä tähän leikkauspöydän Jumalan edessä. Laitetaan pois, mitä meillä on. Otetaan taas se pieni sinapin siemen sieltä esiin. Ja rukoillaan meillä kaikilla jotain vaivaa. Rukoillaan. Ja rukoillaan niin, että